No niin, juhannus 2011. Jokaisella oma harrastus. Ellu laittaa kynsiä täällä näin. Angry nätisti ja juhannuksen Angry Bird, joo kyllä. Tässä on rakastavaiset Jean Renoir. Ja sitten täällä on sitten skeittiporukka vetää ja ulkona sataa vettä, niin mä oon perusteellisesti tuolla ollaan viikon päästä sitten ajelemassa. Strasbourg, Luxemburg, René Magritte ja sitten Waterloo, ja tuolla otetaan sitten vastaan Ranskan itsenäisyyspäivän kansallispäivän jutut ja käydään taas Pokussa tapaamassa Lyonissa ja sitten lennetään kotiin. Siellä on sitten pelihuone, siellä on pelit käynnissä ja tässä on mun työpöytä sitten. Ja tässä opiskellaan sitten vaikka mitä. No niin, hyvää juhannusta 2011.